joka toista, niin se on ehkä vähän rajoittaa. Sitä rauhoittaa alas. Mun tuli vanhemman pojan jääkiekkojoukkueeseen aikanaan Pohjanmaan vanha painija. Oli painivaihtanut kiekkoon, niin se oli 35 vai 40 vetänyt, niin oli testit, niin valmentajat ei tarvitse enempää vetää. Muut pojat veti siihen 15-20 välissä. Tää veti 40 lopetti. Se oli sellainen pieni kaveri, mutta se oli tosi vahva, niin se oli järjestelmä pakkina, niin kun se meni tällainen, niin se ei horjunut, iso keija otti. Tulee! 26, 7, Tulee! 8, 29, 30, 31, Hyvä! Paina! 33, No niin, tulee se 40 sieltä. 35, No niin, tulee! 7, 8, 9, 40. Hyvä! Kevään toistokisoihin täytyy vähän miettiä noita sääntöjä. Miet sääntö ruuvaamista sinne.